Värisee, värisee, kytätkin tärisee, kun meikä Jonne kylillä on taas. Moro, tässä olisi nyt testissä tällainen Mega Force. Käytiin ostaa tätä Alepasta. Niin. Mega Force Energy Drink with taurine and caffeine. Joo. Sitten tää patti on näköjään 15 €. Ja sitten otetaan tästä nyt tälleen näin. Sitä tästä nyt aluksi tänne. On tän ihan hyvä, jos kaartaa näin. Joo, mä arvasin, että tää tulee käymään. Niin mä otin täältä mukaan tällaisen varalasin. Niin, Joo. Pitää varoa näitä lasin sirpaleet sitten. Ai saatana. Joo, nyt mä katon nyt painaa tuonne. No kaidetaan se nyt tähän näin. Joo. No voi vittu. Mites tästä nyt näin? No mä arvasin, että toikin tuli käymään. Mä otin nyt täältä viikalla lasi. Mikä mulla on, kun mä en oo näihin laseihin oikein paljon halunnut ostaa, kun mä juon vaan näitä tölkkejä. Jos mä laitan tähän keskelle, niin joo. Laitetaan sen tuolla. No. Joo, että tää kyllä ei oo nyt parempaa kuin ei. Ei sit kannata näitä rypistellä tälleen. Tulee se 15 € pantti. Tää oli kyllä aika paskaa. Et mä en nyt suosittele yhtään tällaista. Niin. Mikä arvosana? No se olisi se 4/5, kun ees on se 5/5, niin kädet on vähän paskas. No, se oli sit tässä, moro. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa.